Tervetuloa tähän meikäläisen päivän jälkimmäisen sessioon. Aiheena on käydä läpi tämmöistä case-projektia, eli siis lentosiivouksen ohjaussovellus tuolta Helsinki-Vantaalta. Ja jos ette ollut mun aamupäivässä sessiossa, niin mä olen siis Jouni Heikniemi, Offbeat Solutions. Meillä on 4 hengen pieni konsultointiyritys, joka tehdään vähän kaiken näköistä. Katselmoneista projektin korjauksista, aina tämmöisiin liiketoimintajärjestelmän monstereihin asti. 3/4 offbeatilaisista on paikalla, loput istuu tuossa eturivissä, että jos tulee projektista muuta kysyttävää, niin varmasti osataan vastata kaikkeen. Hyvä. Mikä projekti on kyseessä? Tämä liittyy näihin kauniisiin hienoihin lentokoneisiin, jotka lentää tuolla sinisellä taivaalla, mutta onneksi ei puhuta sentään ilmassa olevista koneista, vaan lentokoneiden maapalveluista. Ja meidän asiakas on Solpalvelut Oy, eli siis varmaan niin kuin brändi on sillä tuttu, suuri suomalainen palveluyritys, se reilu 10 000 työntekijää ja asiakasta. Tämmöinen lentosiivous on yksi aika erikoinen kulma Solinkin toiminnassa, mutta sen takia siihen on tarvittukin erillistä sovellusta. Ja siis oma Sol on tämä varsinainen softa, mitä me ollaan tässä tekemässä. Se on siis sähköinen työvälineistö Solin työntekijälle. Näin se voi niin kuin tiiviisti ilmaista. Tässä itse sovelluksessa on paljon muitakin toimintoja kuin tämä pelkkä lentosiivous, mutta keskitytään tässä kohtaa näihin lentokoneisiin, koska tämä on semmoinen helposti ymmärrettävä liiketoimintasovellus. Joku kysyi multa tänään, että miksi mä presentoin tällaisesta aiheesta, että mitä erikoista tässä projektissa loppujen lopuksi on. Mä voisin ehkä sanoa, että tässä on ehkä erikoista sen verran, että tämä on aika monimutkainen liiketoimintasovellus. Tässä on käyty aika monipuolisesti erilaista uutta teknologiaa ja tämän avulla pystytään kertoa aika monenlaista asioista, mitä tämän päivän softakehitykseen liittyy. Niin että tämä on nimenomaan hyvä teknologidemonstraatiokeissi. Sovelluksenahan tämä ei ole millään tavalla maailman monimutkaisin tai mitään sellaista, mutta kyllä tässä kaikennäköistä virittämistä riittää. Solli on tosiaan meidän asiakas. Idean niminen tämmöinen niin kuin digitaalisen elämän design-toimisto on tehnyt tähän konseptoinnin UIin ja osan tästä fronttitoteutuksesta. Ja sitten Offbeat plus pienellä tuolla oleva Lennart Gunda, joka puhui äskettäin TypeScriptistä toisessa salissa, niin Lennart on ollut meidän jeesinä tekemässä tuossa backendia. Me ollaan vastattu teknologiasta, arkkitehtuurista ja osasta fronttikoodausta myös. Ja katsotaan pikkasen tätä ongelma-aluetta. Eli siis kun lentokone on maassa, niin sille tapahtuu itse asiassa todella paljon erilaisia asioita. Siivous on yksi osa sitä. Se on sillä aika iso osa, että se varaa matkustamon siksi aikaa, kun sä siellä touhuat siivoamassa, mutta sen lisäksi siinä tapahtuu todella paljon kaikkia muita asioita. Ja esimerkiksi lähtevän lentokoneen turvatarkastusta ei voida tehdä ennen kuin ne siivoajat on ulkona siellä, ja siivousta ei voi aloittaa ennen kuin matkustajat on poistunut, ja uudet ei pääse sisälle ennen kuin siivoajat on poistunut, ja niin edelleen. Eli siinä on aika paljon tämmöisiä riippuvuuksia, ja se, että kuinka paljon näitä prosesseja milläkin kentällä on, niin tietysti riippuu, mitä kaikkea sille koneelle tehdään, mutta voin turvallisesti sanoa, että kiire siinä joka tapauksessa on. Ja minuutin delay on niin kuin itse asiassa ruuhka-aika on aika paljon. Että tämä on aika kriittistä toimintaa myös. Se keskeinen käsite, minkä kanssa me tässä toimitaan ja mitä tavallaan maailmaa me yritetään vallottaa, on nämä käännöt. Eli lentokone laskeutuu, meidän tapauksessa nyt lähinnä Helsinki-Vantaalle, ja sitten se lähtee sieltä ylös. Me puhutaan käännöstä. Eli se on se aika, kun se kone on maassa. Ja selvähän tietysti on, että mitä lyhyemmäksi saadaan se aika painettu, niin sitä enemmän se kone tuottaa liikevaihtoa, eli sitä kannattavampaa lentäminen on. Kaikki yrittää koko ajan hinkata joka ikistä minuuttia ja sekuntia pois tuosta kääntöajasta. No, jos me ollaan ruuhka-aikaa liikenteessä, niin tuollaisen kohtuullisen, niin kuin Euroopan liikennettä lentävän koneen kääntöaika, niin se voi olla luokkaa 25-40 minuuttia. Saattaa olla vähän enemmänkin aikaa, riippuen vähän lentoyhtiöstä ja reitistä ja kaikista sellaisesta. Siitä siivoukseen varattu aika on 5-10 minuuttia, ja sillä siis siivotaan satapaikkainen kone. Et se on semmoinen kohtuullisen hätäistä toimintaa, kun ottaa huomioon, että siellä koneessa kuitenkin pitää siivota kaikennäköistä keittiöitä ja vessaa ja ties mitä siellä nyt puhutaankin, että laitetaan kaikki istuiviot paikalle ja näin. Se on aika niin kuin reipasta touhua ja siinä pitää aika niin kuin nopeasti osata liikkua oikeaan paikkaan. Minuutit on arvokkaita. Tämä on se toimintaympäristö, missä mennään. Ja jos tuntee Helsinki-Vantaan lentoasemaa, niin siis tuolla, kun näkyy tuolla kolmion kärjessä tuo tuommoinen musta alue, mihin laserpointeri osoittaa, niin se on siis terminaali 2. Se on se ainoa osa, missä matkustajat kävelee sisällä. Se on tuo kärpäsen kakka tuolla kolmion kärjessä. Eli se varsinainen lentoasema-alue on mielettömän paljon suurempi. Ja nuo kaikki punaiset tekstit, mitä tuolla on, niin ne on siis lentokoneiden parkkipaikkoja. Ja nyt niin kun lähdetään miettimään tätä logistisena haasteena, että lentokone tulee tuonne jonnekin kiitoradalle, sanotaan vaikka tuonne 04 oikealle, ja sitten yhtäkkiä ilmoitetaan, että se tuleekin eri päähän lentoasemaa kuin mihin sen on ollut suunnitelmissa tulla, niin siinä tulee jollain siivousautolla aika kova kiire tätä ajaa ruuhka-aikaa semmoisen 20-30 minuuttia päästä päähän tätä lentoasema-aluetta. Eli tietysti yllätykset on yllätyksiä, niin he ei voi täysin varautua, mutta
keskeinen pointti tässä lentosiivouksessa on myös se, että me yritetään koko ajan optimoida sitä, että millä ihmismäärällä saadaan mahdollisimman nopeasti porukka siivoamaan just sillä hetkellä, kun matkustajat on ulkona ja sinne koneeseen mahtuu sisälle. Okei, no tämä on niinku se tavallaan se bisnesympäristö. Nyt siis tämä keissi niinku projektina, niin tämä on siis yksi osamoduuli siellä Omasolissa. Ei välttämättä mitenkään kaikkein merkittävin, mutta ehkä tämmöinen ensimmäinen iso niinku yksittäisen paikan toiminnanohjaus, mitä sinne on tehty. Me aloitettiin koodaaminen käytännössä jouluna 2013 tekemällä vähän liittymiä, ja siis tuotantokäyttöön mentiin käytännössä vappuna pari päivää ennen noin niinku ihan tarkkaan ottaen. Eli koodausaikaa ei niin kuin loppujen lopuksi ollut niin hirveästi, että kun siitä otetaan joululomat ja tällaiset huomioon, niin nyt silleen kolmeen puoleen kuukauteen tuo aika lailla kiskastiin kasaan, mikä on ihan niin kuin kohtuullinen suoritus kyllä niin kuin jälkikäteen itsekin sanottuna. Tiimissä oli pari ihmistä designaamassa, ne oli ideanilaisia. Sitten oli kaksi fronttikehittäjää, eli teki käytännössä HTML, JavaScriptia, CSS, pari backend-kehittäjää. Tässä on vähän niin kuin kokoonpanot vaihdellut, että mistä firmasta itse kukin on aina ollut, mutta käytännössä ne on niin kuin meikäläiset ollut, jotka backendi on tehnyt, ja sitten oli projektipäällikkö lisäksi. Eli tuon kokoisella jengillä suurin piirtein hoidettiin homma. Ja lähdekoodista sen verran, että 50 000 riviä C-sharpia suurin piirtein, eli tämä ei ole siis todellakaan niin kuin objektiivisesti mitattuna mikään kauhean iso sovellus. Ehkä jollain tavalla kiinnostava huomio on myös tuo 20 000 riviä JavaScriptia, että se on itse asiassa aika iso osa niin kuin projektin kokonaismassasta. Ja sitten tietysti niin kuin nykyhengessä niin tämä on niin kuin kooste erilaisia ulkoisia riippuvuuksia, eli meillä on se 80 nugget-pakettia suurin piirtein tuossa mukana myös. Okei, no mitä Omasolilla tehdään tai Omasolin tällä lentosiivoussovelluksella, niin se niin kuin bisnesympäristö tavallaan palloilee niin kuin näiden käsitteiden välillä. Eli tyypillinen semmoinen flow, mitä tässä sovelluksessa tapahtuu, on se, että meille tulee lentoasema-operaattorilta, eli Finavialta, tieto siitä, että AY2141 Oulusta on tulossa, se laskeutuu 5 minuutin päästä, se menee tolle ja tolle portille. Ja okei, me ehkä tiedetään tämä tieto joskus vähän aikaisemmin kuin 5 minuuttia etukäteen, mutta tämä on niin kuin suurin piirtein se tapa, jolla hommat hoituu. No sitten menee tietysti tieto työjohdolle. Työjohto oivaltaa siitä, että okei, hei, että tiimi Mikko, että menkää sitten tekemään tuolle A-siivous. Se tarkoittaa semmoista nopeata, niin kuin tyylin Suomesta lentäneen koneen kääntyvää siivousta. Siinä menee se 5 minuuttia suurin piirtein. Ja sitten tulee tehtävä. Työjohto istuu konkreettisesti lentoasemarakennuksen kellarissa toimistossa. Mutta kenttätiimi pyörää autolla siellä koneiden välissä. Ja niillä on iPad tällä hetkellä mukana siellä. iPadille lävähtää screenille, että hei, menkää tuolle portille, siellä on tämmöinen kone, tätä konetyyppiä, ja voi olla jopa lisätietoja sille, että paikalla 17A on oksennus, ottakaa ekstra paljon vettä mukaan. Eli niin kuin tämmöistä tilanneinformaatiota. No sitten tiimi merkkaa, että hei, me ollaan aloitettu homma, merkkaa myös aikanaan, kun se on lopetettu. Tämä on tosi tärkeää tilatietoa nimenomaan sen sekunnin tarkan prosessiohjauksen kannalta, eli kun ne kertoo, että hei, me aloitettiin duunit, niin sen jälkeen tieto menee lentoyhtiölle ja se menee työnohjaukseen. Eli kaikki pysyy niin kuin kärryillä siitä, että kuka täällä toimii missäkin. Tältä se näyttää se softa noin niin kuin käytännössä. Tämä on siis työjohtonäkymästä staattinen screenshotti. Ja jos mun verkkoyhteys toimii, niin mä voin ihan mainiosti näyttää sen tuosta liveenä sen saman asian. Eli about tollasta se on. Ja nyt tää on niinku siis silleen tällä hetkellä, siis data on live, mutta tietysti se ei ihan niinku sekunnin tasolla, tässä ei välttämättä nyt tapahdu juuri mitään, mutta tää on siis, tää on täysin reaaliaikainen tää näkymä, että jos joku noista laskussa olevista koneista, tuolla esimerkiksi noista, sattuisi nyt putkahtamaan maahan, niin toi kääntyisi toi lentokoneikonin vaakasuoraan ja sinne tulisi maata sinne alle, elikkä tämä niinku, kuvastaa ihan oikeasti sitä, missä ne koneet on milloinkin menossa. Ja tästä näkyy siis aina, että kone on tulossa Genevestä, lähdössä Brysseliin, se on näillä porteilla tässä, ja kääntöaika on 14.47-15.35. Ja tämähän on vihreä, eli tästä näkee, että tämä on itse asiassa jo siivottu. Sitten me nähdään täältä, me voidaan aina valita kääntöjä täältä, ja katsoa niistä tarkempia tietoja, että mitä niille koneille on tapahtumassa. Voidaan katsoa tätä valmiiksi siivottua konetta, että kuka sen on siivonnut, missä vaiheessa, onko siellä tapahtunut viivästyksiä, onko koneet ollut ajallaan paikalla ja niin edelleen. Tämä on niin kuin karkeasti ottaen se niin kuin ympäristö, missä tässä toimitaan. Sitten voidaan puhua siitä, että miten tämä asia toimii, eli tätä käytännön toteutusarkkitehtuuria. Tämä on tietyllä tavalla, voisin sanoa, että tämä on aika yksinkertainen .NET-sovellus siinä mielessä, että se ei tapahdu mitään kauhean kummallisia juttuja, tässä vaan on paljon osia, mutta tämä koostuu itse asiassa aika hyvinkin simppeleistä palasista, ja se on mun mielestä ollut tässä kauhean lohduttavaa, että näinkin reaaliaikaisen vaativan systeemin on enimmäkseen pystynyt kasaamaan ihan niin kuin hyvin dokumentoidusta osista. Eli tuosta ensinnäkin tämä käytettyä teknologiaa pikkasen. Mä en ihan kaikkia näitä
rupea nyt käymään todellakaan tässä esityksessä läpi, että mitä me jokaisella näistä on tehty. Lista on sen verran pitkä. Mutta tuosta saatte hyvän käsityksen siitä, että me käytetään Azuresta, jossa tämä pyörii, niin hyvin isoa osaa niin kuin tämmöisistä yleisesti käytetyistä palveluista. Ja sitten meillä tässä oikealla puolella näkyy tätä .NET-perustekniikkaa, eli siellä on siis open source-kirjastoja, siellä on data accessia, siellä on dependency injectionia, siellä on tämmöistä niin kuin sovelluksen valvontaa, yksikkötestausta, kaiken näköistä. Teknologialista on tässä oikeastaan lähinnä sen takia, että jos teille tulee tästä mieleen joku kysymys jostain näistä teknologioista, niin tulkaa vaikka kysyä jälkikäteen tai huudelkaa väliin, jos tulee jotain mieleen, mutta mä en ihan kaikkiin näistä todellakaan poraudu, että ei aika riitä siihen. No katsotaan tätä niin kuin arkkitehtuuridiagrammia omaisesti, että mitä tässä tapahtuu. Niin tämä osahan näyttää itse asiassa hirveän simppeliltä. Meillä on web-sovellus, jolla on tietokanta. Mä oon lisäksi merkannut tuonne, että meillä on tiedostoilla jo blobstorage. Eli jos meillä on isoja binäärimassoja, niin ne me pistetään blobstorageen talteen, mutta periaatteessa sitä voi ajatella, että ne kyllä itse asiassa oikeastaan olennaisesti ottaen vaan tietokantaa. Tämä on niin kuin tämä helppo osuus. Ja meillä on toi web-puolella siellä pyörii siis kaksi kappaletta web-rooleja, eli se nyt on niin kuin kahdennettu se ympäristö ihan niin, siis SLA-syistä ja kaiken näköisen luotettavuuden ja skaalautuvuuden ja semmoisen takia, mutta ei sen enempää, että kyllä se kahdella pyörii itse asiassa ihan mainiosti, vaikka se on 24/7 kriittinen liiketoimintasovellus. Siinä päällä on siis tämä web-puoli, ja mä oon halunnut piirtää sen nyt erilliseksi laatikoksi, eli se selaimessa pyörivä asia on meidän näkökulmasta ihan erillinen sovellus. Siellä on AngularJS sisällä, eli se on tämmöinen moderni tilallinen sovellus. Käytännössä kun sen avaa sen näkymän, mitä mä tuossa äsken vilautin, niin se saattaa olla siinä vaikka vuorokauden auki ja se päivittelee itseensä koko ajan. Että sivulatauksia siinä ei tapahdu. Dataliikenne on enimmäksi HTML ja JSON ja noin niin kuin normaalimuodossa. Mä kerron siitä kohta pikkasen lisää sitten. No sitten meillä on niin kuin toinen puoli tätä asiaa on se, että meillä on tämmöinen integraatioworkeri. Eli tämä on teknisesti ottaen Azuren worker-rooli, vähän ikään kuin, niin kuin Windows-service. Ja me ollaan itse asiassa päädytty sellaiseen ratkaisuun, että meillä on vain yksi worker-rooli, sitä ei ole edes kahdennettu, koska se ei käytännössä se on riittävän stabiili yhtenäkin nodena, ja se on paljon helpompi hoitaa synkronointiasiat, kun sulla on vain yksi node pystyssä. Eli meidän tämä workeri toimii sillä tavalla, että se pyörii sen sisällä useita eri alitaskeja. Mä kerron kohta pikkasen tarkemmin, miten se toimii. Tässä kaaviossa ei tule olemaan mitenkään kaikkia asioita, mutta mä oon ottanut tähän tärkeimpiä juttuja. Nyt yksi tärkeimpiä ja helpommin ymmärrettäviä näistä meidän niin kuin läpikulkevista arkkitehtuurin vaikuttimista on tämä meidän Finavia-integraatio, eli toi se paikka, josta tulee meidän ensisijainen lentodata. Ja käytännössä on silleen, että me pollataan niiltä HTTP-llä säännöllisin väliajoin XML-tiedosto, missä on kaikki tieto kulkevista lennoista. No, mitäs me tehdään, kun me saadaan tuolta dataa? No, ensimmäinen asia on tietysti se, että me päivitetään kaikki tiedot, mitä sieltä tulee, niin tänne tietokantaan. Eli meillä on flight-tauluja, meillä on lentokonetaulut ja kaikki sellaista. Me päivitetään ihan normaali relaatiomalli, niin kuin te saatte sitten kuvitella. Mutta sitten tulee se ongelma, että meidän pitäisi saada se tieto siitä, että esimerkiksi lentokone meneekin johonkin toiseen paikkaan, niin hyvin nopeasti levitettyä kaikille tätä järjestelmää käyttäville tahoille. Ja siihen tietokanta on ongelma, koska tietokanta ei vain suorituskykyisyistäkään voi kaikki klientit pollata koko ajan. Siksi meillä oli pakko rakentaa tähän joku muu järjestelmä. Ja siinä vastaus on nyt se, että meillä on tämä Service Bus-topikki. Eli jos Azure Service Bus ei ole tuttu, niin se on siis tämmöinen väylä, mihin voi työntää viestejä. Ja topikit on sellainen systeemi, että se tarjoaa tämmöisen publish-subscribe-pisteen. Eli kuka tahansa kuuntelija voi ilmoittaa, että hei, mä haluan kuulla tämän aiheisia viestejä. Ja aina kun siihen kanavaan tulee viesti, niin se lähetetään kaikille vastaanottajille. Meillä on Service Bus-topikki, joka välittää omasolin sisäisiä tapahtumia. Sitten, kun ne tapahtumat kulkee tuon topikin kautta webiroolille, niin webirooli lähettääkin ne SignalR:llä tuonne frontendiin. Eli nyt jos SignalR ei ole jollekin tuttu, niin siinä on kysymys siis sellaista niin kuin Microsoftin tekemästä open source teknologiakehyksestä, joka käärii sisälle websocketteja ja HTTP-pollingia ja kaikkea mahdollista. Se idea siinä on se, että se mahdollistaa reaaliaikaisen kommunikaation palvelimen ja webiselaimen välillä. Eli se on ihan niin kuin kulkisi tämmöinen normaali eventtipohjainen viestintäväylä näiden kahden välillä. Siinä on erilaisia teknologia-fallbackeja, jos selain ei tue websocketteja, mutta käytännössä se toimii läpinäkyvästi. Sä voit periaatteessa niin kuin .NET-koodista kutsua JavaScriptissa olevia metodeja. Se on niin kuin hyvä yksinkertaisuus asiasta. Okei. No sitten meillä on lisäksi, niin kuin täällä on tietysti tämä puoli, että kun sitten jotain semmoista tapahtuu, mitä me pitää ilmoittaa lentoyhtiölle, niin siihen on vielä täältä workerista kulkee sitten erikseen niin kuin HTTP-pyynnöt tuonne lentoyhtiöiden suuntaan. Ja viimeisenä semmoisen relevanttina arkkitehtuurielementtinä, minkä voisin nostaa esiin, on tuo Azure AD. Eli meidän käyttäjähallinta ja autentikaatio pohjautuu pilvessä olevaan AD. Mä kerron tästä myöhemmin pikkasen tarkemmin.
Tämä on niin kuin tämä perussetti, tätä arkkitehtuuria. Nyt mä rupean tästä eteenpäin käymään läpi meidän toteutuksen eri osia. Mä näytän ihan konkreettisesti välillä koodia ja vähän niin kuin sitä ajatusta, että miksi me ollaan tehty niin kuin me ollaan tehty. Mä en rupea niin silleen varsinaisesti koodaamaan tai näyttää tätä Visual Studiosta, vaan selitän vaan niin kuin ideoita ja ottakaa, niin kuin, tästä voi saada ehkä jotain vinkkejä, että näin kannattaisi tehdä, tai sitten voi saada jotain kysyttävää ja haluatte ehkä tiedustella, että miksi me ollaan tehty näin, niin viitatkaa vaan heti, kun on jotain asiaa. Mä aloitan data accessista. Tämä nimittäin on sellainen asia, että tästä aina tulee välillä keskustelua, että miksi me tehdään se niin kuin me tehdään. Tiedätkö, mä aina itsekään hyvin varhaisista syytä. Me käytetään aina N-Hibernatea pohjana, kun me tehdään näitä sovelluksia. Syy siihen on oikeastaan aika pitkälti se, että N-Hibernatein pakka oli kasassa pitkään ennen kuin Entity Frameworkin pakka oli kasassa. Ja kun me ollaan rakennettu hyvä työkalusetti N-Hibernatein päälle, niin ei kannata migroida ihan äkkiä pois. Mutta ehkä tästä se viesti on siis se, että N-Hibernate on ihan oikeasti kyllä, vaikka se on open source-projekti ja vaikka se on Java-porttaus ja kaikkea, niin se on täysin niin kuin enterprise-kykenevä tuote sinällään. Fluent Migrator on toinen asia, eli sillä me ratkaistaan tätä meidän skeeman hallintaa, ja siitä nyt tässäkin kuin konkreettinen esimerkki. Eli Fluent Migrator ihan mahdollistaa sen, että me voidaan kirjoittaa meidän tietokannan rakenteen muutokset niin kuin tällaisina skeemamigraatioina. Ja tämä on niin kuin tämmöistä fluenttisyntaksilla kuvattua, että luo tähän tämmöinen taulu tällaisilla sarakkeilla. Kiinnostavampaa kuin siitä syntaksi tai muuta, niin se on oikeastaan se, että miten näitä ajetaan. Eli meillä on niin kuin sellainen filosofia, että työasemilla on aina paikalliset tietokannat, ja ne päivitetään aina ajamalla meidän solutionin mukana tuleva PowerShell-skripti, joka ajaa noin kaikki migraatiot ja päivittää tietokannat kuntoon. Toinen asia on se, että kun me tehdään automaattista deploymenttia, mä puhun siitä kohta lisää, päivitetään meidän testiympäristöä tai tuotantoympäristöä, niin se deployment-prosessi päivittää aina tuotannon ja testin tietokannat automaattisesti. Eli meillä ei kukaan koskaan modifioi kantoja käsin. Ehkä joskus kehitysympäristössä haluaa kokeilla jotain, mutta ei niin kuin ikinä tarkoituksellisesti sille pidemmän päälle. Se, että tässä on, tämä näyttää työläältä, täällä on muutamia sellaisia juttuja, mitä me ollaan yritetty niin kuin helpottaa, ja kannattaa niin kuin mun mielestä niin muutenkin miettiä silleen, kun tekee. Yksi tämän projektin keskeisiä oppeja on se, että kannattaa panostaa omiin työkaluihin. Esimerkiksi tuo migration-attribuutti, mikä tuolla on, jossa on siis yksilöivä long integeri mukana, niin meillä esimerkiksi on resharper tämmöinen shortcutti, että kun kirjoittaa migre ja painaa tabia, niin se generoi migraatio, mikä on automaattisesti datestampattu tämänhetkisen päivämäärän mukaan. Ja just tämän tyyppiset työkalut johtaa siihen, että vaikka joutuu periaatteessa kirjoittamaan aika paljon koodia, niin siis suurin osa siitä on kuitenkin mahdollisimman niin kuin simppeliä ja älykästä kirjoittamista. Sitten meillä on tämmöisiä apuvälineitä, me ollaan tehty kaikki omia extension-metodeita, eli meidän koodissa on hirveästi tämmöisiä upotettuja helppereitä. Et meillä on esimerkiksi semmoinen käytäntö, että jokaisessa taulussa on created, creator, modifier, modified, niin kuin varmaan suurimmalla osalla teistäkin on tauluista, niin ne syntyy kaikki tämmöisellä yhdellä with modification tracking columns. Ja se tekee yllättävän paljon koodille, kun kaikki tuommoiset asiat refaktoroidaan piiloon. Mutta okei, mennään siihen integraatioihin, koska se on enemmän niin kuin tämmöinen arkkitehtuuri ja niin kuin myös Azureen liittyvä asia. Meillä on niin kuin se ajatus, että meillä on tosiaan se yksi worker-prosessi ja yksi instanssi, ja se riittää. Siihen ei tarvita sen enempää. Se on itse asiassa extra small Azure-instanssi, eli se maksaa sen jonkun, mitä se maksaa 20 euroa kuukaudessa se workerin pyörittäminen siellä. Se on 768 megaa muistia, että se ei ole mikään kauhean vaativa pannu, mutta kun se silläkin pyörittää jo ihan käsittämätöntä määrää .NET-koodia. Eli meillä on siellä sisällä on sellainen arkkitehtuuri, että meillä on niin kuin prosessoreita ja listenereitä, eli voi ajatella, että ne on tämmöisiä asioita, jotka tekee proaktiivisesti niin kuin kellon mukaan jotain, ja sitten meillä on ne kuuntelijoita, jotka kuuntelee esimerkiksi meidän tapahtumaväylää tai jotain integraatiopistettä, ja aina kun sieltä tulee jotain kamaa, niin ne tekee jotain. Tai voi ajatella, että tämä on vaan niin kuin taskilistoja, ja sitten lisäksi ne viestintäkanavat, missä kaikki data kulkee. Hyvin yksinkertainen arkkitehtuuri. Mutta tässä on muutamia sellaisia kiinnostavia juttuja. Esimerkiksi meidän production deploymenttihan on siis tämän näköinen. Eli toi on se niin kuin ympäristö, mikä meillä oikeasti on. Meillä on tietovarastot ja sitten sen kanssa juttelee kaksi webbiroolia ja yksi workeri. Nyt jos te tunnette Azurea, niin siellähän on sellainen juttu, että kun sä haluat julkaista jotain tavaraa, niin sulla on web- ja worker-rooleihin, niin sulla on kaksi vaihtoehtoa. Sä vedät publishin suoraan siihen niin kuin tuotantoympäristöön, jolloin sä kärsit siitä ikävästä puolesta, että se publish kestää semmoisen 15 minuuttia ja ehkä 10 minuuttia siitä ajasta, niin se site on down. Tai sitten on vaihtoehto, että sä julkaiset viereen tämmöisen staging-ympäristöön, jolloin se kestää se publish kyllä sen saman aikaa, mikä on niin kuin sietämättömän pitkään joskus, mutta se hyvä puoli siinä on se, että toi production pyörii siellä taustalla niin kuin ongelmitta, siinä ei tapahdu mitään. Ja sen jälkeen sä voit tehdä vaan niin kuin pari sekuntia kestävän swapin, jolloin niin kuin käyttökatko jää minimaaliseksi. Okei. Okay. Integraation kannalta tässä on yksi niin kuin harmillinen puoli, koska tämä staging deployataan samana koodina kuin mikä tulee siirtymään tuotantoon, niin nyt meillä on yhtäkkiä se tilanne, nythän meillä pyöriikin kaksi workeria tuolla.
Ja sen takia muun muassa tässä kohtaa on tullut vastaan semmoinen tarve, jos osaa keksiä tähän paremman ratkaisun, niin kertokaapa. Me ollaan päädytty siihen, että meidän workerit toimii siltä tavalla, että ne pollaa lähes jatkuvasti Azure Management Apia, joka on siis se Azuren sisällä pyörivä hallinnointipalvelu, ja kysyy aina siltä, että onko me staging-ympäristö vai onko me production-ympäristö. Ja jos se on staging, niin me ei vaan tehdä yksinkertaisesti mitään. Tämä nyt tuottaa käytännössä niinku riittävän tarkkuuden siihen, että tämän homman tunnistaa, mutta Azuressa ei siis ole sellaista fasiliteettia, jolla niinku ajossa oleva rooli saisi tiedon siitä, että mut on nyt swapattu tuotantoon tai mut on nyt swapattu stagingiin. Sen takia meillä on siis tämmöinen proaktiivinen pollausmalli tässä. Toinen hauska seuraus, mikä muuten noin niinku design mielessä kannattaa pohtia, että jos pitää tehdä semmoista softaa, joka ei oikeasti saa olla koskaan down, niin kun meillä esimerkiksi on sellainen systeemi, että kun tämä staging-ympäristö deployataan, niin se tekee samalla myös tietokantamigraatio niin, että se staging-ympäristön koodi ja kanta on keskenään synkassa. Niin nythän meillä on edelleen, kunnes me tehdään se swap, niin meillä on edelleen pyörimässä tuotanto, jonka skeema just migroitiin. Niin tämä johtaa sellaiseen tiettyyn kurinalaisuuteen, että äläpä tee sellaisia tietokantamuutoksia, jotka rikkoo sen vanhan tuotannossa ajossa olevan koodin. Että tässä joutuu väkisin tekemään sellaista kaksivaiheistusta, jos haluaa käyttää tätä niin kuin swappiin pohjautuvaa tekniikkaa siinä, että saa sen softan pyörimään koko ajan. No joo, mutta sitten siitä tapahtumaväylästä, koska se on ehkä niinku semmoinen yksi niinku sotkusimpia asioita, mitä tässä on tehty, ja sekin on itse asiassa loppujen lopuksi aika siisti. Mutta ehkä yksi vieraimpia tekniikoita, mitä ihmiset ei niin yleensä käytä. Eli meillä on tosiaan tuossa välissä se service bus topikki, ja se on niinku, me ollaan kääritty se hyvin simppelisti. Eli niinku koodille se, että siinä on service bus topikki, niin se ei niinku näytä mitenkään kauhean kummalliselta. Meillä on send event rajapinta, joka ottaa listan eventtejä. Ja sitten meillä on tämmöinen, joka vastaanottaa asynkronisesti eventtejä, ja sillä pystyy käsittelemään kaiken näköisiä viestejä. Tämä on niin kuin aika simppeli osa tätä. Nyt sitten se seuraava kysymys on se, että tämähän toimii silloin, kun me ollaan .NET-koodin piirissä, eli me ollaan täällä worker-roolissa tai me ollaan täällä webissä, mutta sitten meillä on täällä nämä ihmiset, jotka siis käytännössä käyttää selainta, ja niiden pitää saada ne viestit jotenkin. Eli kun minulla työpisteellä on auki selainkäyttöön ne työjohtonäkymä, niin se ei riitä, että se webbirooli, johon se mun selain on yhteydessä, niin saa sen viestin, vaan se viesti pitää jotenkin tuoda myös mulle. No, se on se signalääri se tapa. Ja se kysymys siitä, että miten näiden webbiroolien pitää toimia, niin se vaati pikkasen kokeilemista, että me päädyttiin oikeaan ratkaisuun. Se oikea ratkaisu on itse asiassa hyvin simppeli, ehkä vähän ruma. Eli siis se on se, että kun se webbirooli käynnistyy, niin me käynnistetään taustalle yksi taski, joka pyörii siellä while true loopissa, eli siis se niin kuin ihan oikeasti on ikuinen taski, kuolee sitten, kun se saittikin kuolee siitä pois. Ja se aina vastaanottaa viestin, eli tuolla on toi receive and process events async. Ja aina kun se saa viestejä sieltä meidän palveluväylästä, niin se lähettää ne eteenpäin se signaler niin kuin kanavaan, jolloin se kulkee kaikille selaimille, jotka on kytkeytynyt tähän palvelimeen. Ja nyt se on niin tärkeää muistaa, että meillä on siis se tilanne, että meillä on tosiaan kaksi palvelinta, tai N-palvelinta, koodi ei tiedä, että niitä on kaksi, mutta nyt niitä on teknisesti ottaen kaksi. Niin kahdella palvelimella pyöritään tätä hommaa, ja molemmilla on aina omat selaimet, jotka on kiinni siinä ympäristössä. Eli molempien niistä täytyy aina lähettää ne eventit eteenpäin omille kuuntelijoilleen. Siinä missä HTTP on tilaton protokolla ja periaatteessa yhden käyttäjän tekemät requestit voi mennä vuorotellen kummalle tahansa palvelimelle, niin se signaler-putki tehdään WebSocketsilla silloin, kun selain sitä tukee, ja se kiinnittyy aina toiseen noista palvelimista. Okei. No mitä sitten, kun muutos ei lähdekään tuolta workerista päin liikenteeseen, vaan se lähtee täältä ukkelista, eli sanotaan, että ukkeli nostaa vihreän lipun pystyyn, että tämä kone tuli valmiiksi, niin käytännössä se, miten me toimitaan tässä, on se, että me ei käytä SignalRn paluukanavaa, vaikka se niin kuin sinänsä tukisi kyllä sitä, että se voisi myös ihan hyvin se niin kuin SignalR-kanavaa tulla myös selaimesta JavaScript tai niin kuin sen WebSockets-viestin yli tieto siitä, että tämä tuli nyt valmiiksi. Sen sijaan meillä on ihan Web API endpointit. Ja sitä kautta me lähetetään viesti siitä, että hei, että tämä operaatio tuli valmiiksi. Se tallennetaan tietokantaan. Ja nyt sitten se kysymys on siitä, että no miten me saadaan se lentoyhtiölle se tieto. Että tuollakin pitäisi jonkun kuulla, että tämä tuli valmiiksi. No vastaus on tietysti se, että tuo webirooli vastaanottaessa tuon webapiviestin, niin se tuuppaa sen saman viestin tuonne meidän palveluväylään, tai siis tapahtumaväylään, ja se kulkee sitä kautta tuonne workerille, ja workeri lähettää se edelleen lentoyhtiölle. Viive siitä, kun tuolla siivoo ja painaa iPadista, että kone on valmis siihen, että se viesti on tuolla lentoyhtiöllä, niin se on tällä hetkellä jotain semmoista suuruusluokkaa 1,5-2 sekuntia. Et se ei ole ihan optimaalinen, mutta se on niinku riittävä. Sillä ei ole käytännössä tässä ympäristössä väliä. Sieltä voisi hioa vähän pois viivettä kyllä.
Edelleen sama kommunikaatiokanava, niin se kulkee myös silleen, että me lähetetään täältä Topikista se tieto myös tälle toisella webipalvelimella oleville ihmisille. Ja myös itse asiassa myös tämän kaikki saman webipalvelimeen kytkeytyneille muille klienteille. Eli meillä on niin kuin se lähtökohta, että me viestitään aina joka paikkaan nuo kaikki viestit ja jokainen kuuntelija sitten päättää, mitä se niillä tekee. Katsotaan sitä tapahtumakäsittelyarkkitehtuuria vielä pikkasen tarkemmin. Eli meillä on tässä alhaalla nyt se backend webisaitti. Se on niin tämän näköinen, eli siellä on nämä kolme Aspentin komponenttia, siellä on MVC, WebAP ja SignalR. Kun se latautuu se sovellus, se sieltä tulee siis HTML-pohjaksi, ja se HTML-sisältä käynnistyy ja tuo AngularJS-sovellus. Ensimmäinen asia, mitä se tekee, on se, että se pyytää alkudatan, eli niin kuin referenssiaineiston, esimerkiksi kaikki lentokentät ja kaikki tämmöisiä tietoja, niin tuolta WebAPilta, ja se saa samalla tiedon myös siitä, että mikä nyt on viimeaikaista liikennettä, mitä on ollut. Mutta heti sen jälkeen se avaa SignalR-putken, ja sen jälkeen tuo putki pysyy auki, ja siinä kulkee jatkuvasti se päivitysaineisto. JavaScript-puolella on sitten tämmöinen pieni häkkyrä, eli siellä on asynkroninen viestipumppu, just tämmöistä perus JavaScript-ohjelmointia, mitä aina tehtiin 2000-luvun alussa, kun väännettiin DHTMllä. Meillä on täällä aika tämmöinen sofistikoitunut infrastruktuuri, joka imee niitä viestejä sieltä, huolehtii siitä, että kaikki puuttuva tieto täydennetään siihen frontin datamalliin ja sen jälkeen renderöidään siihen näkymään. No tossa on Voodoota mukana, mutta sen jälkeen me päästään aika yksinkertaisiin asioihin, eli kun se kaikki niin kun promiseihin ja asynkroniaan liitetty Voodoo on purettu, niin sen jälkeen meillä on aika bisneksen näköistä koodia. Eli täällä on ihan niin kuin esimerkiksi, että kun meille tulee flight approaching event fronttiin, niin se koodi, joka käsittelee, se on se, että se muuttaa frontin sisäisessä datamallissa, että lennon status on approaching ja sen arvioitu niin kuin renkaan kosketusaika on tuo, mikä datapaketissa tuli. Eli lopulta me saadaan niin kuin käärittyä kyllä pois kaikki se niin kuin vaikeus, mitä siinä on. Ja sen jälkeen, jos Angular ei ole tuttu, niin sitten me niin kuin Angularin normaalilla template-syntaksilla sidotaan se kama HTML sekaan. Eli meillä ei ole mitään DOM-manipulaatiota tai jQuery siellä, vaan me kirjoitetaan tämmöistä HTML. Tämä bindautuu suoraan siihen datamalliin, mikä meillä on taustaa. Kun datamallissa jotain propertyä päivitetään, niin sen jälkeen se päivittyy suoraan HTML. Että tämä niin kuin databinding-malli tässä tekee huomattavan paljon helpommaksi tämän sovelluksen toteuttamisen. Olennainen juttu, mikä tässä mun mielestä kannattaa hahmottaa, on, että ei missään nimessä enää voi ajatella, että selain päässä tehdään vaan HTML-leiskautusta. Tämä on mitä suurimmassa määrin, tämä on sovelluskoodia. Okei, sitten muutama sana meidän Azure-ympäristöstä. Siinä on tosiaan tämä perustori, eli meillä on siis Git-versiohallinta, ja sitten meillä on meidän TeamCity-pohjainen autobuild-prosessi, eli se työntää, se pullaa Gitistä lähdekoodin, se buildaa sen, se ajaa kaikki testit. Nyt tietysti, jos testit ei mene läpi, niin sitten ei tehdä mitään muuta. Sama toki koskee buildiäkin. Sen jälkeen migroidaan kohdetietokanta ajantasalle, tehdään deploymentti ja sitten tägätään vielä versiohallinta lopuksi. Eli meillä on tällainen nappula tai setti nappuloita. Meillä on esimerkiksi tuommoinen nappula meidän TeamCity-ohjauspaneelissa. Kun painaa tuosta runnia, niin se päivittää tuotannon. Ja kun se on tehnyt sen tuotannon päivityksen, niin versiohallintaan tulee aina tagi, että tässä meni tuotantodeploymentti numero 68. Ja sitten me aina viestitään asiakkaalle suoraan, että me ollaan nyt asennettu Amazon versio 68 ja siinä on nämä ja nämä featuret. Ja nämä ja nämä featuret tulee itse asiassa käytännössä ihan suoraan siitä, että meidän Team City juttelee meidän versiohallinnan ja Jiran kanssa silleen, että meidän niin kuin tikettiotsikot kerääntyy suoraan listaksi, että tässä deployattiin nämä tiketit. Käytännössä meidän buildisysteemi on siis se, että me tehdään continuous integration buildi jokaisen check-inin jälkeen ja se aina ajaa kaikki testit ja tarkistaa, että kaikki toimii. Ja sitten me tehdään kerran yössä meidän testiympäristön päivitys ja sitten tuotantopäivitys aina silloin, kun tuntuu tarpeelliselta tehdä se. Tuossa on vielä nuo Azure-palvelut, mitä me käytetään. Mä en nyt kaikki näitä todellakaan käy läpi, esimerkiksi meidän table storage-pohjaisen logitukseen ei niin kuin tässä tilanteessa nyt uppouduta ollenkaan, mutta siellä nyt on tämmöisiä ihan perustoteutuksia. Active Directorysta muutama sananen. Onko kukaan käyttänyt Azure AD:ta? Muutama, joo, mutta kaikki on tuttuja melkein. Näin se menee. Hirveän harva käyttää, mutta just tänään mä monen ihmisen kanssa puhunut siitä, että Azure AD:lla on mieletön potentiaali. Siis jos jonkun tekniikan haluaa Azuresta opetella, niin kannattaa tutustua tähän digitaaliseen ja pilvi-identiteettiin. Tämä on ihan järjettömän makea asia. Mutta se, miten se näkyy tässä Omasolissa tällä hetkellä, niin ei ole kauhean niin kuin ihmeellistä. Se näkyy nimittäin käytännössä lähinnä sillä tavalla, että meidän login-lomake on tämän näköinen. Siis se on tämä Microsoftin bulkki-login-lomake. Harmi, että sitä ei edes voi noin niin normaalioloista kustomoida. Että se on niin pieni rajoite tässä. Mutta meidän pointti on itse asiassa se, että me ajatellaan, että Omasolissa ei ole loginia, vaan Omasol käyttää niin corporate identityä. Me ostetaan se identiteetti palveluna Microsoftilta. Ja käytännössä se, miten se toimii, että kun käyttäjä tulee sisälle, se tekee HTTP-pyynnön, me todetaan, että tämä ei ole autentikoitunut, me ohjataan käyttäjä tekemään logini siellä Azure AD-sivulla.
Sielläkin Azure AD heittää meille takaisin claimeja, eli siis tietoa siitä, että kuka tämä käyttäjä on, millä tavalla se on kirjautunut ja niin edelleen. Ja me itse tuolla web-sovelluksessa sen jälkeen ruokitaan sitä meidän käyttäjäprofiilia, siis lihotetaan sitä meidän omalla datalla. Eli meillä on täällä niin kuin omassa tietokannassa user-taulu, missä meillä on AD-tunnuksia ja tietoja, että minkä tyyppisiä käyttäjiä ne on, mitä permissioita niillä on, missä, mikä titteli niillä on. Ja me voidaan rakentaa siitä niin kuin erilaisia käyttäjäprofiileja. Mutta olennaista on se, että meillä ei ole mitään tietoa salasanoista. Me ei tiedetä, miten ne tyypit kirjautuvat oikeastaan täsmälleen sisälle, eikä me halutakaan tietää, vaikka ne olisi käyttänyt Facebook-tunnuksia. Niin ihan sama, kunhan me saadaan joku tunnistettu identiteetti. Että se ajatus just on, että me ei haluta keskittyä semmoisiin kysymyksiin kuin autentikaatioon. Mitä tuo Azure AD meille tuottaa? Niin se tuottaa siis sen salasanahallinnan, se tulee sieltä niin kuin automaattisesti synkronoinnin paikalliseen AD:hen, eli siis Sollin työntekijät voi käyttää niiden oman paikallisen verkon tunnareita kirjautuessaan tuonne systeemin sisään. Niillä on single sign-oni, ei tällä hetkellä ole, mutta tulee olemaan jatko single sign-oni, eli että voivat, niin kuin, jos ne on kirjautunut työasemalle, niin tämä toimii vaan maagisesti suoraan, vaikka me ollaan pilvessä. Ja federaatiot asiakkaille, eli jos on enterprise-asiakkaat, joilla on omat pilveen federoidut AD:t, niin sen jälkeen voidaan yhdistää niiden AD:t suoraan tänne Solli-järjestelmään, jolloin me päästään esimerkiksi sellaiseen tilanteeseen, että jollekin isolle asiakkaalle voidaan vaan sanoa, että no te voitte laittaa käyttäjiä niin kuin tällaiseen käyttäjäryhmään ja silloin ne saa automaattisesti oikeudet meille. Meidän ei ole pakko edes tietää, että ketkä ne ihmiset on niin kuin asiakkaan AD:ssä, saatikka niin kuin ylläpitää niille jotain salasanoja tai jotain muuta tunnisteita, ne vaan kirjautuu sisään. Ja jos ja kun me tarvitaan jossain tilanteessa, niin me saadaan esimerkiksi multifaktorautentikaatio. Eli tämä toiminto on nyt niin kriittinen, että me halutaan, että sä varmistat tekstarilla, että sä oot oikeasti oikea ihminen, tai mikä ikinä se systeemi nyt onkin. Ja noita ei huvittaisi yhtään rupea rakentamaan itse. Sitten meidän Azure-hostauksen kuluista, niin muuten Azure AD maksaa nolla, että siinä mielessä ei voi sanoa, että ostetaan Microsoftilta autentikaatio. Me ei makseta siitä yhtään mitään. Tuossa on meidän piirakkadiagrammi, eli tuosta voi niinku päätellä sen, että siis koneteho maksaa käytännössä kaiken, mitä meillä on niinku Azuressa. Joskus joku kysyi multa, että onko semmoisen palveluväylän käyttäminen kauhean kallista, siis niinku tapahtumien välittäminen. Niin tässä esimerkki kuukaudessa meidän tapahtumien välittäminen maksoi 16 senttiä kuukauden aikana. Et ei se nyt varsinaisesti ihan huikein kallista ole. Tämä koko homma maksaa alle 200€ kuussa, siis selkeästi alle 200€, riippuu vähän kuinka paljon me pitää staging-ympäristöä pystyssä. Että se on aika vähän kuitenkin niin kuin ison liiketoimintaympäristön redundantille hostaukselle. Kaikki niin kuin, siis tietoliikenteestä, niin me ei tarvita edes useampina kuukausina maksaa siitä mitään, kun Azure ilmainen kuota riittää siihen. Että niin kuin business-sovellusten kannalta niin toi on itse asiassa varsin edullinen ympäristö. Okei, mutta muutama sana siitä, miten varmistetaan laatu näin isossa projektissa. Eka juttu on se, että mä oon puhunut tästä paljon eri esityksissäni, mutta tehkää koodikatselmointia, me tehdään niitä todella paljon. Me käytetään Atlassian Crucibleä. Eli se on softa, missä voi suoraan sanoa, että mulla on tässä tämä kommitti, laita se katselmoitavaksi näille ihmisille, ja sitten saa tällaisen niin kuin webinäkymän, missä ne katselmoi sitä kommittia, ja voi kommentoida sinne koodin sekaan, että hei, tässä kohtaa on tällaista ja tällaista nillitettävää, että fiksatkaa toi. Ja joskus sinne tulee pitkiä keskusteluketjuja, ja joskus se on vain yhden kommentin tylyttämistä. Mutta mä sanoisin, että me ollaan fiksattu tällä vehkeellä enemmän bugeja kuin millään muulla välineellä, noin niin kuin, siis tämmöisellä yleisellä tasolla. Testit saa varmaan enemmän triviaalia pikkusälää kiinni, mutta tällä fiksataan kaikki isot virheet. Sitten meillä on .NET-koodissa yksikkötestit, yllätys yllätys, kun me siitä aina joka paikassa puhutaan. Käytetään Xunittia, Mockia, SQLitea testaukseen. About 1000 testillä mennään tällä hetkellä, että määrä ei sinänsä ole mitenkään huikea. Sillä saa noin 69% koodipeittoa koko solutionin ja bisneslogiikalle 97%. Mutta olennaista on ehkä se, että ei niinku triviaaleja niinku kontrolleria ja actioneja tarvitse edes yleensä testata. Mutta sitten meillä on sellaisia kohtia kuin vaikka meidän turnaround manager, joka siis hanskaa sen, että se yhdistää lentotiedoista näitä kääntöjä ja päättelee niiden erilaisia reitityksiä ja semmoisia. Niin siinä on 400 riviä koodia ja 1500 riviä testejä. Ja siltikin se on silleen, että ahdistaa koskea siihen, vaikka se on ihan niinku hyvää koodia, mutta se on niinku vaikeaa koodia. Ja toi testimäärä kyllä huolehtii siitä, että sitä pystyy sentään ylläpitämään. Tuossa on meidän esimerkki testi. Tästä ehkä niinku olennainen juttu on, tämä on tosi simppeli keissi, mutta tässä olennainen juttu on se, että meillä on siis sellainen kehikko, että joka kerta kun joku testi ajetaan, niin me luodaan muistivarainen SQLite-kanta, joka tehdään niistä meidän Anhibernate-mäppäyksistä, eli se vastaa skeemaltaan karkeasti ottaen meidän tuotantotietokantaa. Selkeästi ne voi tiputella vaan tolle objekteille, että store test data ja mikä ikinä objekti, selkeän tehdään jotain temppuja, mitä tehdään, ja sitten selkeän kuoritetaan sieltä sessiosta, että no tuliko sinne oikeanlaisia objekteja. Ja tämä abstraktion taso tekee helpoksi testaa niin useimmat asiat aika siististi. Ei tarvitse hirveästi miettiä mitään tietokantafasadien mokkauksia tai semmoisia, vaan meillä on ihan oikeaa niin kuin oikeata kantaa vastaava ympäristö, kun me testataan.
Sitten kun meillä on monimutkaisempia skenaarioita, niin me ollaan kirjoitettu tämmöistä melkein niin kuin omaa DSL:ää. Eli tota, meillä on tällä niin kuin fluenttisyntakseja, millä voi kuvata erilaisia monimutkaisempia testiskenaarioita. Tässä taas kannattaa panostaa omiin työkaluihin, jos tarvii testaa vaikeita juttuja. Meillä on näitä skenaarioita siis useita kymmeniä, ja jos ne ei olisi tällä tavalla, niin ei kukaan niitä ikinä saisi kyllä myöskään ylläpidettyä. Sitten meillä on fronttitestit. Siellä on Jasmine, Karmaa, Phantom JS, Nodea, Team Cityä. Olennaista se, että meillä on Node-pohjainen testirunneri, jonka voi käynnistää siis promptin pyörimään. Se tulostaa pisteen jokaista testiä kohti ja watchaa filesysteemiä, eli aina kun sä seivaat jonkun JavaScript-fileen, niin se automaattisesti ajaa koko testisuiten uudestaan. Samaten kaikki frontin unit-testit on, siis ne on kiinnitetty meidän automaattibildiin, eli ne ajetaan myös joka kerta, kun softa buildataan. Tuossa on esimerkki JavaScript-yksikkötestistä. Sitten me ollaan vielä leikitty tällä integraatiotesteillä, mutta näissä me ei olla päästy nyt kauhean pitkälle, eli meillä on hyvin alkeellista näiden testaaminen, mutta meillä on SpecFlowlla kirjoitettu jo tämmöinen wannabe Englishia testauksia, ja näissä on ideana se, että me oikeasti pystytetään tietokanta, saitti, ja selkeä ruvetaan niin kuin näytöttömällä selaimella ajamaan silleen, että tehdään vähän tietokanta-alustuksia tuossa, navigoidaan jonnekin, klikataan jotain nappia, kirjoitetaan johonkin tekstikenttään jotain, dragätään joku juttu kentästä toiseen, klikataan jotain, ja sen jälkeen saa niin kuin tarkistaa, että me saadaan validointivirhe. Jos tämä puoli kiinnostaa, niin kannattaa googlata SpecFlow ja lukea vähän lisää, se on ihan fiksu systeemi. Sitten kun on tämmöisiä isoja systeemejä, että näiden monitoroinnissa täytyy vähän panostaa siihen, että me saadaan oikeasti tietoa, mitä siellä tapahtuu. Me käytetään näitä ihan yleisesti tuttuja vehkeitä, eli Nyrelikkihän on kolmannen osapuolen tuote. Sitten saa standardiversion ilmaiseksi, jos käyttää Azurea. Sillä voidaan seurata suorituskykyä, eli meillä kertyy kaikennäköistä tämmöistä dataa siitä, että paljonko meillä on tullut requestia ja paljonko niiden keskimääräiset vasteajat on ollut. Mitkä requestit on kestänyt kuinkakin kauan. Tämä on aika karkeata performanssidataa, mutta tästä me nähdään suunnilleen, että jos jossain rupeaa olemaan ongelmaa, niin tämä antaa meille heti ensimmäiset merkit. Toinen palvelu, mikä ollaan just otettu käyttöön, niin on Raygun.io. Eli tämä on myös kolmannen osapuolen palvelu, mutta tässä on ideana se, että tämä on niin kuin Elma on steroids. Eli tämä on sellainen palvelu, mihin meillä kertyy niin kuin poikkeuksista ja kaikennäköisistä virhetilanteista kaikki data. Ja se, mikä tässä on hauskaa, on se, että tänne menee siis virheet integraatioworkerista, meidän webbackendista ja myös frontista, eli kaikki JavaScript-virheet jää tuonne talteen. Ja sieltä löytyy sitten kaikki sellaisia obscureja virheitä, että jos sä Android-tabletilla draggaat näin, niin sitten tulee tämmöinen ja tämmöinen JavaScript-virhe, jota ei siis kukaan testissä huomaa, kun ei kukaan tule testanneksi kaikilla laitteilla kaikki kummallisia draggeja. Mutta siis sinne, se myös toimii silleen hauskasti, että se niinku gruuppaa yhteen samantyyppiset virheet. Eli me esimerkiksi nähdään, että meillä on tämän tyyppistä virhettä. Sol Resources, niin lataustaimautteja on tullut 8 kertaa ja se on vaikuttanut näihin käyttäjiin. Meillä ei ole käyttäjillä ikoneita, mutta me nähdään tuosta, niinku, että ketkä ne ihmiset on ollut, johon se on oikeasti vaikuttanut. Mutta tuolta näkee, että vain yksi selain on ollut tässä, että mikä tämä juttu nyt on. Milloin virhe on ilmennyt ja niin edelleen. Reagan maksaa rahaa, mutta ei maksa ihan hirveän paljon. Siis se on hyvä investointi, jos on niinku tämmöisiä softia. Se on muistaakseni $500 vuosi. Että ihan ok, niinku pikku tarkoituksia. Sitten siitä on enterprise-simpia versioita erikseen. Sitten viimeinen tämmöinen aihepiiri, jota mä haluan pikkasen käsitellä vielä on PowerShell, koska tämä on sellainen niin kuin, tämmöisen aika monimutkaisen softan ja varsinkin hajautetun softan niin kuin ylläpitämiseen tosi keskeinen juttu. Me ollaan tätä monessa paikassa puhuttu ja nyt tässä taas niin kuin ollaan autettu niin suuresti siitä, että ollaan jaksettu tehdä nämä jutut. Eli meidän niin kuin perus PowerShellin käyttö on about tämän näköistä. Eli voi sanoa, että Connect Omasol Prod selkeästi kysyy sinulle tunnuksia ja salasanan ja kytkee meidät yhteyteen tuotantotietokantaan. Sitten me voidaan tehdä esimerkiksi sille, että haetaan käyttäjäviittaus, etsitään nimellä ja tallennetaan se muuttuja Jouni. Ja sitten haetaan tuommoinen firma Oy-asiakas ja annetaan Jounille oikeudet käsitellä tätä kyseistä asiakasta. No, jos kaikille näille asioille sattuu olemaan ylläpitoliittymät, niin tämähän voi kliksutellakin, mutta meillä on esimerkiksi todella paljon sellaisia tilanteita, kun asiakas lähettää Excelin, että tämmöiset niin kuin konfiguraatio- tai organisaatiomuutokset pitää tehdä, niin sitten meillä on toisia Exceleitä, jotka generoivat näistä asiakkaan lähettämistä Exceleistä PowerShell-skriptiä ja sitten me vaan ajetaan ne. Koska se on niin kuin helpoin tapa tehdä tämmöisiä massamuutoksia. Jos me sitten halutaan ajaa semmoinen skripti silleen, että päivitetään sekä testi että tuotantoympäristö, niin sitten me vaan ajetaan se kahteen kertaan se sama skripti. Nämä on niin kuin älyttömän keskeisiä, koska mä en ainakaan enää niin kuin kauhean mielellään uskalla ottaa Management Studiolla yhteyttä meidän tuotantotietokantaan, kun siellä voi aina vahingossa tehdä jotain, jättää yhden where-ehdon pois jostain update-lauseesta ja niin edelleen. Tämä on aika niin kuin kätsä tapa abstrahoida sitä puolta. Et lämpimästi suosittelen näitä omien commandlettien kirjoittamisia. Mun Tech Days-presentaatio vuodelta 2010 kertoo sen, että miten se about kannattaa sitä ongelmaa lähestyä, jos se vielä jostain löytää, niin siinä sitä. Meillä on tämän verran commandletteja tällä hetkellä, että ei olla läheskään kaikille tehty, mutta nämä on niitä operaatioita, mitä me yleensä tehdään. Meillä on tiedonhakua, meillä on asioiden luontia, meillä on muokkausta, poistoa,
jonkun verran kaikki julkaisuja ja tämmöisiä. Mut näistä niinku tulee yhdessä aika voimakas työkalusetti. Mä näytän nyt yhden case-esimerkin, mikä on hyvä esimerkki siitä, että kun on kuitenkin semmoinen suhteellisen monimutkainen ja paljon dataa tuottava liiketoimintaympäristö, niin minkälaisiin juttuihin törmää? Se on nimittäin se, että meillä on aika usein sellainen ongelma, että lentotiedossa on esiintynyt jossain vaiheessa joku virhe, mutta silloin kun sä heit katsomaan sitä asiakkaan virheilmoista esimerkiksi puoli tuntia myöhemmin, niin se ongelma on jo kadonnut. Ja siinähän rupeat sitten miettimään, että no joo, että miksiköhän se bugasi sillä tavalla. Miten tämä selvitetään jälkikäteen? Nyt luovalla työkalujen käytöllä. Meillä on tämä paketti, missä tämä Integration Workeri pollaa dataa Finavialta ja työntää SQL-kantaa sen datan. Siis muokkaa meidän relaatiomallia vastaamaan sitä, että tällaisia lentoja on tulossa. Mutta sitä aina välillä pitää ihmetellä, että miksi se muokkasi sitä niin kuin se muokkasi. Sitä varten me varastoidaan Blob Storageen erikseen ne kaikki Finavialta saadut integraatiovastaukset. No, seuraavaksena meillä on Blob Storage, missä on siis, en tiedä, jotain miljoonia kappaleita Finavialta tulleita integraatiovasteita. Mitäs niille sitten tehdään? No, se mitä me itse asiassa tehdään niille tällä hetkellä on se, että meillä on semmoinen PowerShell-skripti, joka lataa sieltä sitä dataa Blob Storageista ja tekee siitä Git-repositorin. Kuinka moni teistä on käyttänyt Git-repositoria integraatioiden debukkausvälineenä? Koska tämä on nimittäin sen asia, että hirveän harva olisi ajatellut, että niin voi tehdä, mutta siis melkein tämä tuli vähän sille yllättäen, kun me oivallettiin, että versiohallinnassahan on itse asiassa integraatioiden käsittelyn hirveän hyviä välineitä. Sieltä Finavialta meille tulee tiedosto, missä on lista kaikista lähiaikoina tulevista koneista ja lähiaikoina lähtevistä koneista. No mitä me tehdään sillä? Me voidaan katsoa sitä sourcerilla. Me pystytään tästä helposti selaamaan, että millä minuuteilla on tullut minkäkinlaista dataa. Me voidaan helposti katsoa normaaleilla diffityökaluilla, että miten se integraatiopaketti on muuttunut erilaisten, niin kuin, siis eri minuuttien välillä. Me voidaan helposti katsoa jotain sellaisia tilanteita, niin kuin esimerkiksi, että tässä mulla on tämä integraatiovaste. Tämä on normaali Gitin blame. Missä versiossa, eli millä minuutilla, mikäkin rivi on muuttunut. Eli esimerkiksi mä voin hakea tiedon, että no milloin me ollaan saatu tieto siitä, että toi kone lennetään, tai toi lento lennetäänkin itse asiassa tällä lentokoneella, eikä sillä, mikä alun perin piti olla. Eli me voidaan hakea tavallaan muutosten niin kuin historiaa helposti blamin kautta. Mutta sitten jos haluaa vielä enemmän niin kuin PowerShell-puolelle lähteä, niin me ollaan rakennettu sen Git-integraation päältä Gitin päälle erilaisia aputyövälineitä. Eli esimerkiksi jos meillä on sellainen tilanne, että missä integraatioviestissä vaikka lento AY645 on merkitty lähteneeksi, onko kenellekään Git-bisect tuttu väline? Eli Gitissähän on sellainen ominaisuus, että kun sulla on repositoritavaraa, sulla on vaikka 1000 revisiota, niin sä voit antaa sille ehdon, että rupee suorittamaan binäärihakua sille 1000 revision sarjalle ja ajattaa ehto kaikille niistä, kerro mulle, missä se ehdon tila muuttuu. Joten mekin kirjoitetaan tälle, että me väännetään PowerShellin XML-parsintasyntaksilla, että tulkitse Finavia XMLstä, etsi sieltä semmoista niin kuin XML-flight-elementtiä, jossa lentonumero on AY645 ja status on DEP, eli missä se on. Niin kuin, missä lennossa se on departed stateissa, eikä esimerkiksi taxiing tai gate close tai jotain tämmöistä. Ja sen jälkeen me sanotaan bisect git repository, joka on itse asiassa hyvin ohut wrapperi gitin bisectin päälle. Se vaan käytännössä ajaa tämän PowerShell-blokin joka kerta, kun gitti heittää meille uuden binäärihaku niin kuin version aina testattavaksi. Ja sen jälkeen, mitä tässä tapahtuu, on se, että tämä raksuttaa semmoisen jonkun aikaa, tyypillisesti 5 sekuntia, ja sen jälkeen se jättää meidät versiohallinnan siihen kohtaan, missä ensimmäisen kerran lento AY645 on ollut lähteneessä tilassa. Tämä on aika tuskainen tehdä monella muulla tavalla, mutta niin kuin hirveän näppärästi esimerkiksi Git ja PowerShell toimii yhteen tuossa. No sitten toinen esimerkki, mitä me tehdään myös, on se, että meillä on tällainen työkalu, että voi importata suoraan sit tiedostosta lentodataa. Ja nyt meidän kehitysympäristössä tyypillinen skenaario, että me vedetään tietokanta tyhjäksi, siellä ei ole yhtään lentoja. Ja sen jälkeen ruvetaan ajamaan tällaista meidän generoitua Git-repositoria vasten, että ajaa jokainen revisio järjestyksessä, kunnes joku ehto toteutuu. Ja tuo piste voi olla vaikka SQL-lause, että kunnes tämä SQL-lause palauttaa tämmöisen tuloksen, tai kunnes se palauttaa jotain rivejä tai mitä ikinä. Ja sillä me voidaan helposti haarukoida esimerkiksi, että näytä mulle, milloin mikä on ollut se hetki, kun näiden 2 vuorokauden aikana tietokantaan on syntynyt tämmöinen virhetilanne. Ja siis jälleen niin tämän simulointi jollain muulla tavalla olisi huomattavan vaikeaa. Sitten jossain vaiheessa me tajuttiin, että itse asiassa tämän saman asian suhteen, tai tämä sama juttu tulee esiin myös se frontin kanssa, että miksi meidän käyttöliittymä joutuu outoon tilaan. Niin sitten me tehtiin tähän sellainen toiminto, että voi sanoa, että import omasol flight datalle, että -send events, jolloin se lähettää sinne meidän palveluväylään ne normaalit viestit, ja jos meillä on siis paikallisella koneella, paikallisessa väylässä selain auki, niin sä näet siinä, kun vuorokautta, niin kun tunnit kipittää vaan pikanopeutta ohi, eli ikään kuin se lentodata niin kuin animoituu siinä sun silmiin edessä, ja sitten voit katsoa, että aha, no tuossa kohtaa se virhe tuli.
Eli sä voit periaatteessa jälkikäteen simuloida minkä tahansa mielivaltaisen pätkän historiaa ja katsoa, että missä kohtaa, mitä niin kuin integraatioputkessa tapahtuu joku virhetilanne. Me käytetään tätä nyt rutiiniomaisesti sekä backerin että frontin virheiden etsimiseen, koska niitä erikoistilanteita on niin paljon, että ei kukaan niitä koskaan kaikki ole etsinyt. Olkaa luovia, käyttäkää PowerShellia, käyttäkää Gittiä, skriptatkaa asioita, koska se säästää ihan mielettömästi aikaa verrattuna siihen, että tekisi näitä kaikkia jumppia käsiä, Notepadin Findilla ja sen tyyppisille vehkeille. Jos mä niinku kolmella pointilla tiivistän tämän koko projektin, mä sanoisin, että käyttöliittymät on sovelluksia, kannattaa suhtautua niihin sillä tavalla, että ei tee pelkkää leiskaa, vaan tekee älykästä käyttöliittymää. Toki jos tekee vaan webisaittia, niin sitten tekee vaan webisaittia, mutta jos tekee webin sovellusta, niin kelatkaa sitä JavaScript-puolta, koska siinä tekee niinku tosi helposti tosi hyviä asioita, kun vähän miettii sitä niinku käyttöliittymän roolia. Siinä saa parannettua käyttökokemusta ja siinä saa parannettua datan eheyttä ja siinä on kaikennäköisiä hyviä asioita. Sitten laadusta ei kannata luistaa. Toki kun me ollaan firma, joka yleensä pelastaa rikkimenneitä projekteja, niin tietysti me sanotaan näin. Ei kannata todellakaan luistaa, ettei joudu meidän kanssa tekemisiin. Mutta siis se myös, että on ollut hirveän paljon kivempi tehdä, koska meillä on niin kuin pysynyt kuitenkin enimmäkseen semmoinen fiilis, että hei, tämä hommahan toimii. Et kaikki laatuun tehdyt panostukset, vaikka ne on tuntunut välillä kuinka hullulta, että katselmoidaan jokaista tunnisteen nimeä ja tämmöistä, niin kyllä me loppujen lopuksi ollaan oltu tyytyväisiä siihen, että me ollaan tehty oikeita juttuja. Se, minkä mä sanoin jo monta kertaa, että siis panosta omiin työkaluihin, tee kaikkeen rutiinidebukkauksen, kaikkiin rutiinimuokkauksiin, aina skriptit, koska se on oikeasti vähänkin isommassa projektissa, niin se niin kuin, siitä on niin paljon hyötyä. Ja sitten seuraava ihminen, joka rupeaa tekemään niitä juttuja, niin se käyttää niitä sun samoja skriptejä ja niin edelleen. Se on sen arvosta. Eipä siinä muuta. Kiitoksia ja kysykää.